Aha, nyt on kyllä hauki. Pakko olla. Perkele! Ei kestänyt. Oli kuule ihan hyvän kokoinen mötikkä. Se löi tuohon flässi. Spin to pay flässi. Mulla oli se tapsissa tuossa fluorokarboni. Ei kestänyt fluorokarboni. Se pitäisi olla paksumpata tuo. Tämä on 0,45 fluorokarbonia, niin löi poikki. Löi poikki. Perhana on se kyllä. Voi. Se on tuo kulmani. Mulla on 2 kertaa ollut tuossa isokala kiinni samassa kulmassa. Siinä on aina, joka kerta tuossa on monttu. Se kun tuolta tulloo, niin se syvennöi tuossa. Tuossa on semmonen monttu, niin sinne on kalaa aina. Seuraavan kerran pitää lyödä semmonen peruke tuohon, että sinne näyttää olevan aina joku kytiksessä. Yhden minä olen saanut ylös sitä, mutta nyt ei kyllä fluoro kestänyt. On se niin terävä tuo haavehammasvuo.